Muistakaa, että kuolema on se hyvä vaihtoehto vammaantumiselle. Olen jo itse vammaantunut, joten olen tätä mieltä. Itekin on vammaantunut ja kuolema olisi ihan hyvä vaihtoehto. Kuolisitko mieluummin vai neliraaja halvaantuisi? Tässä me tosiaan iskettiin GoPro päälle ja kuvattiin Citykalla ajovideota ihan vaan läpällä, kun tapahtui meihemit. Siis tota kytkintä ei tunne ollenkaan. Ei niin, se on karku jossain kohtaa, se rupeaa vaan vetämään, mutta sitä ei... Niin kuin siitä ei saa sitä samaa sellaista jalkafeedbackia, mitä tuli kolmas. Näetkö, mulla oli vaan käsi tässä, en löytänyt tota vaihdekeppiä. Se on niin... Soitan vaikka takas. Pou. Eikö sitä joku mummo? Lähdemme pois äkkiä. Äkkiä kyttiä karkuun. Tässä kohtaa Heikki soitti sen kaverille, niin mä pistin GoPron pois, mutta poliisit tuli vaan meidän taakse ja pisti pillit päälle. Tän suuri taikatemppu, soitan takaisin. Selvä. Poliisit takana. Ollaan nyt matkalla tähän suuntaan, että päästään parkkiin. Tää on ihan hyvä tämmönen pieni tilanne tähän väliin. Olemme nyt venaamassa. Mulla on tässä mehu. Tää on hyvää mehu, kannattaa ostaa tätä. Jusu saa siellä huutista poliisisedältä ja Fajan Citykka tykkää. Me tultiin kuulemma heidän mielestään liian kauas parkkiin. Kuulemma olisi pitänyt pysähtyä heti, kun poliisi laittaa pysäytysvalon päälle. Tästä on kaikille hyvä opetus. Pysähtykää heti, kun poliisi antaa semmosen pienen punaisen valon, mikä näkyy. Niin kuin niillä on. Tässä vaiheessa sitten setäsiniset kyseli, että miksi me kuvataan, että tässä on nyt pakko olla syynä se, että me tahallaan yritetään saada poliiseja meidän perään ja kuvata niitä. Poliisisetä myös sanoi, että siitä, että mä en pysähtynyt heti, voi tulla jopa vankeutta. Näin ne teitä kusettaa, kun ne kertoo maksimirangaistukset, että te rupeisitte burgeroimaan ja kuumottelemaan. Oikeesti siitä ei tullut edes mitään sakkoa. Mä nimittäin muistan, että autokoulussa sanottiin, että ei koskaan saa pysähtyä mistään syystä motorille. Poliisi taas oli sitä mieltä, että mä olin vaan ollut puhelimella, mutta Arsi kanssa muistaa, että näin olisi sanottu. Kukaan ei tiedä vastausta. En tiedä, voiko sanoa, että tässä kestää odotettua pidempään, kun ei ollut odotettua, mutta tässä kestää pidempään. Siellä ne nyt jotain säätää ja siellä on Jusu. Meitsi istuu täällä, koska täällä on lämmin ja täällä ei ole kylmä ja se on hyvä. Tää oli tämmönen extempore juttu, mut 240 euroa sakkoa. Siitä saa joku maksaa, jos haluu. Saatiin uusi vässy poliiseilta ja tikkari oli negatiivinen ja en ollut kännissä ja ne oli kilttejä poliiseja ja sanoi, että ne ei kirjoita siitä sakkoa, kun meitsi oli niin kilttiä poikaa. No Arsi, mitä mieltä olet poliiseista? Siis ihan mukavia. Ihan mukavia poliiseja. Ihan normaali. Mä oon tottunut ajan tämmösillä vähän halvemmilla autoilla. Saavuttu minun projektihuoneeseen. Mun kämpäs. Tästä näin. Tää on vielä ihan täysin kesken. Tuomas Veturia löytyy. Paavo, se talo. Tuolta noin. Fake taksia. Toikin vielä kesken. Kattokin vielä kesken. Mitä mieltä olette tästä? Nyt kun olette nähnyt, miltä Arsin huone näyttää, niin voitteko olla mun kanssa samaa mieltä, että toi mies ei ole päästään ihan ok? Yksi tykkäys on yhtä kuin yksi E-Jusun sakkoihin.